Tässä tälleen kevään korvalla, niin nyt on aika hyvä hetki huoltaa terassit ja kesäkalusteet. Ja mulla onkin tässä yksi terassiprojekti meneillään. Ihan ensimmäiseksi terassi kannattaa pestä. Sen voi pestä joko painepesurilla tai sitten siihen löytyy kaikennäköisiä terassipesuaineita, mitä voi hyödyntää. No niin, nyt on terassi on pesty ja nyt se saa kuivua. Sieltä nousi jonkun verran tuommoista tikkua pystyyn, niin vielä ennen käsittelyä niin käyn ton läpi hiekkapaperilla ja niin, ettei jää tikkuja kellään sitten tonne jalkoihin. Mä aloitan tässä aika karkealla hiomapaperilla, koska tää on päässyt todella huonoon kuntoon tää terassi ja tässä hetki vierähtää. Tulipahan tässä työn lomassa mieleen semmonen asia vielä, että jos haluaa vaihtaa esimerkiksi terassin väriä joskus, niin se periaatteessa kyllä onnistuu. Mutta se, mikä täytyy muistaa, on se, että se vanha väri aina jollain tavalla sieltä loistaa mahdollisesti läpi. Ihan niin kuin tavallaan puun laatu vaikuttaa siihen lopulliseen väriin niin samalla tavalla, että jos siellä on jotain väriä alla, niin sitten se tämmöisessä kultavärissä, niin sehän paistaa sieltä jollain tavalla aina läpi. Se kannattaa muistaa. No niin, nyt tämä terassi on hiottu 2 kertaan. Ensin vähän karkeammalla paperilla, sitten vähän hienommalla ja nyt olisi tarkoitus vielä tehdä viimeinen hienosäätö, eli vielä vähän hienommalla paperilla kertaalleen. No niin, eli öljyhän kannattaa sekoittaa kunnolla ennen kuin sitä käyttää, koska toi pigmentti yleensä painuu tonne pohjaan ja tää purkki on ilmeisesti seissyt jo aika kauan, niin vaatii kunnon sekoituksen ja myös työskentelyn aikana kannattaa sekoittaa aina välillä
että saa tasasta pintaa. Kaikkien tämmöisten kuultavien puunsuojatuotteiden kanssa kannattaa muistaa se, että niiden lopulliseen sävyyn vaikuttaa puun laatu ja se pinta, mikä siinä puussa on. Eli riippuen siitä, että kuinka kovaa tai pehmeätä puu on, niin se öljy tai käsittelyaine, kuultosuoja, niin se imeytyy eri tavalla siihen puuhun. Joten tämmöisten kuultavien tuotteiden kanssa varsinkin kannattaa aina ensin kokeilla johonkin vastaavaan pieneen puupalaseen, että miltä se värisävy näyttää siinä ennen kuin alkaa sutimaan sitä isommalle pinta-alalle. Tällä tavalla varmistuu siitä, että saa sen värisävyn, jonka haluaa. No niin, tää terassi on nyt saanut kuivua. Tää on kertaalleen öljytty. Ja se imas öljyt aika hyvin, joten ajattelin vielä toiseen kertaan tän nyt sitten käsitellä. No mistä sen sitten tietää, että tarviiko käsittelykertoja 1 vai 2? Tässä tapauksessa niin se näki aika selkeästi siitä, että se ensimmäisen käsittelykerran jälkeen tämä terassi jäi aika tämmöiseksi hailakaksi ja laikukkaaksi epätasaisen sävyiseksi. Ja nyt kun mä vedän tuota toista kerrosta tähän, niin se väri alkaa tasaantua ja terassi tai tämä puu ei myöskään ime ihan samalla tavalla sitä öljyä niin kuin se teki ensimmäisellä kerralla. Eli tässä näkee nyt vähän sitä eroa 1 käsittelykerran ja 2 käsittelykerran välillä, että vaikka toi on vielä märkää, tämä kohta, missä mä oon käsitellyt 2 kertaan, niin siinä näkyy selkeästi, että toi värisävy alkaa tasaantumaan verrattuna sitten tohon missä mä oon tehnyt vain 1 käsittelykerran. No niin, tää terassi olisi nyt käsitelty. Ja se saa nyt sitten kuivua. Sen jälkeen se olisi valmis.